Rautatien vaunuteollisuudessa ajateltiin, että nämä kaksi asiaa voitaisiin yhdistää. Voitaisiin yhdistää tämä oma moottorituotanto ja sitten nämä Venäjän markkinoilla selvästi olevat tilaus maatalouskoneet. Ja siellä päätettiin ryhtyä valmistamaan sitten maataloustraktoria, joka oli nimenomaan suunniteltu Venäjän suurille pelloille. No, tämähän oli suurisuuntainen hanke. Enkä ole ollenkaan varma, että Turun Rautatien vaunuteollisuuden herrat ymmärsivät, mihinkä he ovat ryhtymässä. Mitään näin monimutkaista ja teknisesti kehittynyttä ei oltu aikaisemmin Suomessa valmistettu. Eli tämä oli koko Suomen konepajateollisuuden semmoinen aivan kärkihanke silloin, kun hän ryhdyttiin vuonna 1916. Herrat Turussa ymmärsivät kyllä, että tällainen hanke vaatii kunnollisen suunnittelun. Ja sitten he kartoittivat mahdollisuuksia, mistä me löydetään tällaiselle huipputekniselle laitteelle suunnittelija. No, Suomesta ei löytynyt. Ja sitten etsittiin Ruotsista, ei sieltäkään saatu houkuteltua ketään pystyvää henkilöä. He olivat täystyöllistettyjä ruotsalaisten projektien parissa. No sitten ihan tarkkaan ei tiedetä, kuka antoi vihjeen, mutta joku antoi vihjeen, että eräs pystyvä suomalainen insinööri on opiskellut Saksassa Darmstadtissa ja on sitten hakeutunut USA:han autoteollisuuden palvelukseen. Ja hän saattaisi olla kiinnostunut palaamaan kotimaahansa. Ja kiireesti sitten otettiinkin yhteyttä Gustav Voldemar Bredeen, joka tosiaan oli USA:ssa töissä. Ja hän sitten, en tiedä mitä hänelle luvattiin, mutta kuitenkin hänet saatiin sitten palaamaan Suomeen. Ja hänelle sitten annettiin tällainen haasteellinen, mutta varmasti hyvin mielenkiintoinen tehtävä suunnitella ensimmäinen suomalainen moottorivetäjä, niin kuin sitä tuohon aikaan kutsuttiin. Lisäksi valmistuksen käynnistämisessä oli runsaasti ongelmia. Niin kuin näette, niin Kullervo koostuu monelta osin suurista valukappaleista, jotka tietysti oli järkevää yrittää valaa mahdollisimman ohueksi lujuuden, kuitenkaan niin uhraamatta lujuutta asiassa. Eli täytyy yrittää valmistaa lujia, mutta ohuita, siis mahdollisimman keveitä valukappaleita. Ja tämä osoittautui sitten vaunuteollisuuden valimossa aika haasteelliseksi tehtäväksi. Eli jouduttiin tekemään paljon töitä, useat eri valumallit, että saatiin syntymään sellaisia kappaleita, joista voitiin ajatella, että saadaan koottua sitten kohtuullisen painoinen traktori. Kullervon toimintapainohan on vähän yli 2,2 tonnia. Ja se oli omana aikanaan tehopainosuhteeltaan varmaan tehokkain traktori, eli vastaavan tehoisia muita traktoreita kyllä oli, mutta ne painoi monta tonnia enemmän. Kullervo pyrittiin rakentamaan niin, että sen käyttäminen ja sen huoltaminen olisi mahdollisimman helppoa. Siihen rakennettiin erilaisia huoltoluukkuja eri puolille niin, että huoltokohteisiin oli helpompi päästä käsiksi. Myös hallintalaitteet pyrittiin valmistamaan mahdollisimman yksinkertaiset ja kestävät. Kun sitten vuonna 1919 Kullervo saatiin lopulta sarjatuotantoon, niin innostus oli suuri. Suomessa oltiin kovin innoissaan, että suomalainen teollisuus on pystynyt valmistamaan tällaisen siihen aikaan todella modernin ja tehokkaan laitteen. Ja järjestettiin sitten traktorikoetukset, joissa sitten Kullervo voitti kaikki muut mallit, mitä oli tarjolla. Tosin Fortsonia ei siihen koetukseen otettu mukaan syystä tai toisesta. No, Kullervohan oli kallis.
En nyt ihan tarkkaan muista, että kuinka monta hevosta Kullervon hinnalla oli saanut, mutta aika monta. Ja sen takia sitten useimmat suomalaiset maatilat eivät olleet kiinnostuneita Kullervosta. Ja sehän olikin tarkoitettu Venäjän markkinoille. Ikävä vaan, että vuonna 19, kun valmistus sitten todella pääsi käyntiin, niin vallankumous oli muuttanut Venäjällä tilanteen aivan täysin. Eli Venäjällä oli vallankumous oikeastaan lopettanut yksityisen maatalouden, ja siellä ei enää ollut ketään, joka olisi voitu Kullervoa. No, Turun Rautatien Vaunuteollisuuden johdossa sitten ryhdyttiin miettimään, että mihinkä sitten Kullervot myydään. Meillä on tämmöinen hieno tuote, joka täytyisi saada kaupaksi, niin he sitten etsivät korvaavia markkinoita. No Ruotsiin ei tuntunut oikein menevän, siellä oli omaa teollisuutta niin paljon, että niille markkinoille ei tuntunut oikein olevan jakoa, ja eikä Ruotsin olosuhteetkaan oikein suosineet tällaista näin suurta laitetta. Ruotsalaiset traktorinvalmistajat kamppailivat sen asian kanssa, että Ruotsissakin oli paljon pieniä maatiloja, ja sen takia sitten tuotteet ei oikein soveltunut sitten näille pienemmille maatiloille. Samoin kun pelto-olosuhteet oli sellaiset, jotka olisi edellyttäneet vähän pienempiä ja kevyempiä koneita. No Baltiasta löytyi sitten laajoja peltoja ja rikkaita maanomistajia, joilla oli tällaiseen varaa. Ja niinpä sitten Kullervoa myytiinkin Baltian maihin. Viroon, Latviaan, Liettuaan saatiin myytyä muutamia kymmeniä. Toinen paikka, missä oli suurmaanomistajia ja paljon rahaa, oli Puola. Ja Puolaan myytiin yli 60. Kaiken kaikkiaan Kullervon kohdalla haukattiin ehkä vähän liian suuri pala. Toisaalta tekniikka ei ylipäänsä ollut vielä kovin kehittynyttä. Toisaalta ei ollut kokemusta Suomessa valmistaa tämän tyyppisiä laitteita, suunnitella niitä. Kaiken kaikkiaan Kullervossa oli enemmän kunnianhimoa kuin toteutumisen mahdollisuuksia. Lopulta Kullervon seikkailuhan sitten johti siihen, että Turun Rautatien Vaunuteollisuus ajautui selvitystilaan. Ja konkurssihallinto sitten tyhjensi tehtaan varaston myymättömistä Kullervoista romuttamalla. Kullervoja jäi esimerkiksi hankkijan varastoon vielä. Ei oikein tiedetä kuinka paljon, mutta ilmeisesti jonkun verran, koska sen jälkeen kun valmistus vuonna 2023 lopetettiin, niin ainakin seuraavana vuonna ja käsittääkseni vielä vuonna 2025 hankkija myi Kullervoja. Tai ainakin yritti. Ja ilmeisesti tosiaan heillä oli sitten vielä myymättömiä traktoreita varastossa. Oikeastaan jo vuonna 2024 Fordson alkoi saada niin voimakkaan jalansijan suomalaisessa maatalouskoneekaupassa, että Kullervolla ei ollut mitään mahdollisuuksia. Mutta näiden kotimaassa käytettyjen Kullervojen työelämästä tiedetään sen verran, että sitkeästi niitä yritettiin pitää liikenteessä. Se oli aikoinaan ollut kallis hankinta ja keinolla millä hyvänsä sitten niitä yritettiin pitää toimivassa kunnossa. Tämä edessämme oleva Kullervo on ostettu uutena Liuksilan kartanon Kangasalle. Ja sitten siellä sitä on sitkeästi aina korjattu ja käytetty vuoteen 1928 saakka, jolloin sitten kone meni lopullisesti rikki. Ja silloin se siirrettiin sitten Liuksilan omaan maatalousmuseoon, jonka takia se on näinkin hyvässä kunnossa. Eli se on ollut kohta 80 vuotta museossa. Liuksilan maatalousmuseosta se siirrettiin Tampereen tekniseen museoon, ja sitten kun Tampereen tekninen museo paloi, niin se siirrettiin varastoon. Ja oli varastossa yli 10 vuotta, kunnes sitten me saatiin se lainaa tänne. Näitähän on säilynyt tiettävästi 3 kappaletta. Sanotaan näin, että osia on useammasta traktorista
mutta niin kuin sanotaan, 3 kokonaista traktoria on tuottavassa olemassa. Ja tämä on niistä täydellisin ja alkuperäisin.